mainit, niin mennään heti asiaan. Ja mä lupasin, että tänään meillä on yhteiskunta teema ja katsotaan vähän digivirasto aihetta ja otetaan ensin ihan tällainen perussetti. Tässä on vähän kertomisen tehtäviä, vähän mielipidetehtäviä, mutta ihan ensin vähän orientointia, eli mitä Digivirastossa olet tehnyt? Oletko käynyt Digivirastossa viimeisen vuoden aikana? Vaikka Maria, voit aloittaa. Minä kävin ehkä viikkokautta sitten. Minun täytyy todistaa. Täytyy todistaa minun asiakirjani. Joo, oliko se apostille? Minulla on minun todistus omakotimaassa ja minä menin samaan toimistoon ja sitten he todistavat minulle minun todistus. Joo. Ja se on hyvin tyypillinen syy, miksi moni menee Digivirastoon, mutta mä luulen, että moni suomalainen ei tiedä tästä palvelusta. He eivät normaalisti tarvitse sitä. Eli se oli hyvä, että tuli esille. Entäs Enas, oletko sä käynyt Digivirastossa viimeisen vuoden aikana? Tai oletko internetissä asioinut? Anteeksi, minä en keskinyt ja en kuule, mitä te keskustelitte, koska mun lapsi kutsui minua. Joo, ei haittaa. Eli Digivirastosta puhutaan tänään, niin oletko sä käynyt Digivirastossa viimeisen vuoden aikana tai oletko asioinut internetissä Digivirastossa? Eli esimerkiksi millainen palvelu voi olla? Joo, eli sitä oikeastaan kysyn sinulta, eli oletko mennyt naimisiin tai käytätkö suomi.fi-viestejä, oletko muuttanut? Joo, olen muuttanut osoite ja vaihtan osoite. Joo, okei, eli olen nyt osoitteen muutoksen. Joo. Eli myös minulla on tämä sama, myös Gimaran osoite on muuttunut ja sitten myös minun henkilökohtainen osoite on muuttunut. Eli mulla on ihan sama projekti kuin sulla on ollut. Teitkö internetissä osoitteen muutoksen? Mä unohdin, mikä se oli palvelu. Digivirastoon. Joo, menin sinne ja vaihtin mä osoite. Joo. Tiedätkö toisen paikan? On kaksi paikkaa, missä voi tehdä osoitteen muutoksen. Toinen on Digivirasto ja sitten on vielä toinen. Onko minä? Joo. Voisitko teistä, en kuulu hyvin? Joo, siis onko joku toinen toimisto, missä voi tehdä osoitteen muutoksen? Maistraatti. Se on nykyään tämä Digivirasto, eli maistraatti. Ja posti. Posti on se toinen. Joo. Eli posti. Historiassa oli maistraatti Suomessa, mutta nyt maistraatti on vanha, ei ole maistraattia, vaan tuli tämä Digi- ja väestötietovirasto. Pitkä ja vaikea nimi. Joo. Joo.
mutta historiassa oli maistraatti kyllä, mutta nyt on digitoimisto, digivirasto. Hyvä, joo. Ja tässä näkyy vielä, mitä muuta siellä, jos joku perheestä kuolee, niin nämä dokumentit tehdään digivirastossa, perukirjat, tai sitten jos sinä tarvitset todistuksen digivirastosta, että sinä olet elossa, kuka sinä olet, todistuksen, sen digivirasto voi kirjoittaa, tai on joku muutos, vaihdat nimeä, sukunimi, etunimi, tai on joku muu virallinen dokumentti, mitä tarvitset, niin dvv.fi on se osoite, missä voi internetissä tehdä, mutta voi fyysisesti varata myös ajan. Tässä on muutamia sanoja, ja nyt lämmitellään näillä sanoilla vähän. Valitse yksi sana tästä listalta, ja jos et tunne mitään sanaa, niin sit voit kysyä tästä sanasta, mutta jos joku sana on tuttu, niin selitä, mitä tämä sana tarkoittaa. Onko Maria sulle joku sana näistä tuttu, tai haluatko kysyä? Voitko selittää? Onko Marialla mahdollisuus puhua? Joo. Mm-hmm. Tämä on joku ehkä paperi. Uh-huh. Joo, toinen on ok joo. Tämä on joku paperi, kun sinä menet, sinä haluat ehkä osallistua kurssille tai joku testiin varten sinä voit tauttaa tätä paperia. Mm-hmm. Ja sinä voit kirjoittaa henkilötiedot tai mm-hmm. muut tiedot joku paperissa. Mm-hmm. Joo. Mikä tämä paperi on? Ahaa, mikä se paperi on? Keksitkö Enas, mikä paperi se on? Onko lomake? Joo. On. Joo, se voi olla lomake ja se voi olla myös hakemus. Joo. Tässä listassa ei ole sitä, mutta lomake on varmasti tämä. Entäs Enas, onko sulle joku sana näistä sellainen, jota voisit kuvailla? Me voidaan arvata. Okei. Se on paperi. Ja paperissa esimerkiksi mä voin sain arvio tai pisteet. Mm. Joo. Okay. Paperissa sanotaan mitä paperissa sanotaan? Sanotaan, että esimerkiksi opiskele suorintoo. Mm. Joo, eli voi sanoa, että paperissa on suoritettu, joo. Joo, opintosuoritukset. Mikä paperi se on? Onko se todistus? On. Anteeksi, mikä on ero todista ja todistus? Onko sama? Osaako? Todistus on verbi, mm-hmm. mutta todistus on substantiivi. Aha, joo. Okay. Joo, eli minä todistan, että
Pekka ja Liisa menevät naimisiin. Minä olen todistaja, minä todistan. I justify. Okay. Ja sitten todistus on, niin kuin Maria sanoi, niin se on se dokumentti. Hyvä. Queen on siellä myös lasten kanssa. Tervetuloa mukaan. Voitko sä puhua? Onko sulle mahdollista? Joo, nyt mä haluan vain kuuntelua. Okei, minä näin, että sulla oli lapset mukana. Joo. Selvä. Joo, okei. Okay. Mä voin puhua myöhemmin. Okei, sano sitten. Joo, sano sitten joo. Selvä juttu. Hyvä. Se oli meidän pieni lämmittely. Me mennään eteenpäin, mutta haluatko kysyä, onko tässä joku sana, joka kiinnostaa sinua? Haluat tietää, mitä se tarkoittaa, mutta et tiedä. Joo, aivo. Ero. Avioero. Tossa. Eli kun haluatko Maria selittää? Joo. Kun avio parita on itu ika ero. Onko? Ei. Kun jo ensin, kun sä olet naimisissa, ja sitten tulee probleemia. Okei, okay. Erunnut, okei. Okay. Ahaa, joo, erunnut, joo. Okay. Joo. Ja se tapahtuma, happening, se tapahtuma on avioero. Okei. Okay. Joo. Hyvä, oliko joku toinen sana vielä? Joo, tietysti. Testamentti. Testamentti, joo. Se on sellainen, jonka usein, kun esimerkiksi mun isä ja äiti, he ovat yli 80 vuotta vanhoja, he ovat jo vanhoja ihmisiä, he ovat halunneet tehdä virallisen dokumentin, paperin, että sitten, kun he eivät ole enää elossa, niin miten se esimerkiksi kuka saa talon tai mitä he haluavat, että heidän omaisuudelle tapahtuu sen jälkeen, kun he eivät enää ole elossa. Testamentti. Selitinkö huonosti? Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Joo. Eli se on aika tyypillistä, että ihmiset, kun he ovat eläkkeellä, he ovat vanhoja, niin he haluavat tehdä testamentin. Ja se usein tehdään juristin kanssa. Se tehdään lakimiehen tai lakinaisen kanssa. Hyvä. No sitten otetaan täältä muutamia sanoja, me puhuttiinkin tuossa jo, eli se todistaa ja todistus on ihan tärkeää. Kuka todistaa? Tarvitset todistajan, jos esimerkiksi menet digivirastossa naimisiin, niin siellä on joku, joka katsoo, että tämä on totta ja kirjoittaa nimen alle. Ja Maria, sä teit tämän, kun sä kävit viimeksi digivirastossa, eli mitä tarkoittaa, sä halusit laillistaa tämän dokumentin? Mitä sun dokumentille tehtiin digivirastossa, kun sä kävit viime kerralla? Joo, että hän laillistaa dokumentin. Joo, eli se dokumentti on lain mukaan, eli se on virallinen official, se on laki mukaan, lain mukaan tehty. Ja sitten rekisteröidään ja sitten kysyn ehkä, Enas, oletko naimisissa?
Joo, olen. Joo. Mikä on sun vihkipäivä? Vihkipäivä. Mitä tarkoittaa vihkipäivä? Eli muistatko, mikä päivä, päivämäärä sinä menit naimisiin? Aa, joo, joo mä muistan. Joo. Haluatko sanoa? Ei tarvitse puhua totta. 19. marraskuuta. Joo, 19. Ei, anteeksi, 11. 11. Joo. marraskuuta. Joo, ja sitten vuosi. 1007. 1900 vai 2007? Ei. 2007. 2007, joo. Joo, eli vihkipäivä. Se on se juhlapäivä. Juhlitko joka vuosi? Joskus mä unohdin. Okei, joo. Niin, on jo monta vuotta sitten. Joo. Joo. Ja sitten kun on joku paperi, täytä tämä lomake. Fill form, täytä lomake. No Maria, tässä on yksi, minkä voi saada Digivirastosta, on tämä syntymätodistus. Oletko hakenut lapselle tai itsellesi syntymätodistuksen? Oletko tarvinnut tällaista? Minä sanon, että ei, koska minä muistan, se oli ehkä 4 vuotta sitten, että kun lapset syntyi, minun lapsen syntyi, että he lähettivät paperi minulle itse. Joo. Joo. Minä en puuta, mitä he lähettivät itse. Joo, ei tarvitse pyytää. Se automaattisesti, kun lapsi syntyy, niin normaalisti se tulee postissa. Joo. Sitten kun lapsi on rekisteröity Digivirastossa. Joo. No tämä on myös hyvä kysymys. Voi olla, että sinulta joku kysyy, että missä sä olet kirjoilla? Missä sä olet kirjoilla? Mitä Enas vastaat, jos mä kysyn sinulta, että hei Enas, missä sä olet kirjoilla? Eli allekirja. Se on, tulee sanasta kirja, ja kirja on aina sellainen niin kuin dokumentti, ja tämä tarkoittaa samaa kuin että missä kaupungissa sä asut, eli mikä kaupunki on, missä sun osoite on, eli mikä on virallisesti sun kaupunki. Mikä rekisteri? Minkä kaupungin rekisterissä sä olet? Olen Tampereella. Niin. Eli sä olet Tampereella kirjoilla. Joo. Joo. Ja Suomessa, en tiedä tiedättekö, mutta Suomessa on sellainen laki, että Suomessa kaikki ihmiset täytyy olla kirjoilla jossakin kaupungissa. Eli kaikilla ihmisillä täytyy olla osoite jossakin. Kaikilla ei ole, ja se on probleema, mutta lain mukaan kaikilla pitäisi olla osoite jossakin. Eli tämä kysymys voi tulla vastaan. No, sitten me puhuttiinkin jo tuosta todistaja, eli kuka todistaa, todistus ja persona on todistaja. Digivirastossa voi olla myös tällainen henkilö, tai selvitetään joskus holhous tai sitten holhoja. Onko uusi sana? Tämä on ehkä vähän outo sana. Onko? Joo, se on uusi. Joo. Sana. Joo. Tämä tarkoittaa sitä, että jos joku henkilö on esimerkiksi tosi paljon sairas, tai on vaikka Alzheimer, ei enää voi hoitaa itse asioita,
tai voi olla joku vamma, on joku sairaus tai on joku probleema, että ei voi itse, ei selviä itse, niin voi olla, että hänellä on holhooja, joka hoitaa hänen asioita, hoitaa hänen dokumentteja ja katsoo, että elämässä asiat ovat kunnossa. Niin digivirasto on se, jossa voi organisoida tällaisia sopimuksia. Puhuinko niin, että voit ymmärtää, mitä tarkoittaa? Anteeksi, saanko mä kysyä? Joo, mielellään. Onko holhoja sama kuin sosiaalipalveluhenkilö? Ei automaattisesti. Se voi olla myös perheen jäsen. Voi olla esimerkiksi, että jos vaikka, no mun äiti onneksi on vielä ihan hyvässä kunnossa, mutta jos tulee paljon dementiaa ja Alzheimeria, niin voi olla, että minä saan holhousvastuun siitä, mutta se täytyy sitten määrätä. Se voi olla sosiaalitoimen ihminen, jos ei ole sukulaisia, ei ole läheisiä ihmisiä, mutta se voi olla myös joku toinen. Okay, mutta onko se niin Suomessa, että jos joku vanhemmat tai ihmiset, jos hänellä on lapsi, voiko hän lapsi automaattisesti olla hänen holhoja? Tai tarviiko niin rekisteröä tai joka dokumentti? Joo, se rekisteröinti on ihan viisasta, koska siihen saa sitten tukea ja siitä saa palkkaa. Mutta totta kai voi olla niin, että perhe auttaa ja ei ole offisiaali, ei ole virallisesti. Mutta sitten jos se rekisteröidään digivirastossa, niin siihen saa valtion tukea. Okei. Joo. Et siksi se aika monet haluavat tehdä sen virallisesti, koska se on vähän niin kuin työ. Se ei ole iso palkkio, mutta kuitenkin on. Okei. Hyvä tietää. Kyllä. Joo. No, sitten mennään ihan yksi kysymys ennen kuin mennään tuonne kertomisen ja mielipiteen tehtäviin, niin Maria, sun nimi on tosi, nyt puhutaan nimestä Maria, niin sun nimi on tosi sellainen globaali. Ja tiedätkö, onko sulla sellainen ajatus, että mikä on kaunis nimi tai tavallinen nimi, tai onko esimerkiksi joku suomalainen nimi, joka sinun mielestä on kaunis ja sinulle, sinä haluaisit ehkä antaa, vaikka jos sinulle tulisi vielä lapsia, niin onko sulla joku suosikki nimi? Joo, ehkä Anna on hyvä nimi. Anna. Mm-hmm. Joo, ja se on ihan tavallinen Suomessa. Koska se on tavallinen Suomessa ja varmaan kaikkialla. Onko joka maassa? Ei ihan joo, joka maassa. Joo, joka maassa joo. Anna on sellainen globaali nimi. Joo. Joo. Ja minä luulen, että tanskainen on ihan suosi sukunimi Suomessa. Tanskainen? Joo. Okei, joo. Voi olla aika suosittu sukunimi. Mä tunnen ainakin kaksi tanskasta. Joo. Onko sun kotimaassa joku nimi sellainen, joka on tosi tavallinen tai yleinen? Ei ole. Ei ole. Nykyään minä tunnen, että äidit haluavat ota uusia nimeä. Joo, nyt tämä on, se on uusi muotinut, että lapset nimet ovat erilaisia ja uusia.
Joo, ja minun kotimaassa ihmiset antavat lapsille nimiä, jotka ovat ihan vaikea. Joo. Vaikea ja ei ole hyvä. Vaikeita ja erikoisia nimiä. Joo. Joo. Mun tytär aika usein valittaa sitä, että miksi hänellä on sellainen nimi, että hän on siis, hänen nimi on, odotas kun mä vähän menen tuohon taaksepäin, niin laitan tuon, mitkä on tavallisia, niin hänen nimi on Liia ja kaikki, koska Suomessa on tavallinen nimi Liisa, tai oli aikaisemmin, niin kaikki aina luulivat, että hänen nimi on Liisa, niin hän oli aina vähän, häntä harmitti joskus pienenä tyttönä, että miksi hänellä on niin vaikea tai epätavallinen nimi. Joo, mutta tässä on lista nyt viime vuonna suositut nimet Suomessa. Enas, jos sä katsot näitä nimiä, niin onko tässä joku sellainen nimi, jota olet tosi usein kuullut? Tässä on tyttöjen nimiä, tässä on poikien nimiä. Joo. Aada ja Emma. Mm-hmm. Se oli mun tuttu ystävä. Kaverin koulu. Joo. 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 Ja Liisa. Mm-hmm. Myös. Mm-hmm. Joo, mä kuulin. Mutta pojat. Ehkä Leo. Leo, joo. Mulla oli työharjoittelu päiväkodissa ja siellä poika oli nimi Leo. Joo. Nämä on semmoisia, niin kuin oikeastaan kaikki Leo, Eino. No ehkä toi joo. Elias Väinö on, niin nämä on tosi vanhoja nimiä. Mun isoisän ikäisiä Väinöjä ja Einoja ja Eliaksia oli paljon. Ja sitten tässä välissä oli enemmän globaaleja nimiä ja nyt taas nämä vanhat suomalaiset nimet tulevat takaisin. Mutta sitten ehkä tyttöjen nimissä esimerkiksi Sofia, se on aika globaali. En kuulun aikaisemmin Sofia, en tiedä. Joo. Olivia oli mulle vähän yllätys. Lilja on vanha suomalainen nimi ja sitten Venla, Aino. Mun siskon tyttö on Aino. Helmi. Nämä ovat Kerttu. Nämä on sellaisia vanhoja. Voi olla niin kuin minun mummo on ollut tämän nimisiä. Niin ne tulevat nyt uudestaan. Onko Enas sun kotimaassa nimellä usein merkitys? Tarkoittavatko nimet jotakin? Joo, kyllä. Joo. Onko ne jotakin uskontoajatuksia tai onko ne joku sellainen kaunis lintu tai kukka? Tai... Paljon osa on uskollinen nimi. Esimerkiksi Muhammad ja Ibrahim ja meillä joo. On niitä. Ja toinen joku on kaunis, joku on esimerkiksi joku on hyvä tapa. Voi. Joo. Joo. Suomalaiset nimet ehkä aika harvoin tarkoittavat mitään erityistä, että ehkä niinku toi Onni, se on yksi niistä harvoista, mutta kun tässä, jos mä katson näitä nimiä, niin ei näillä ole mitään erityistä merkitystä. Ehkä jossakin Sofia, jos se on viisaus, niin se on enemmän globaalisti, mutta ei suomeksi niin isoa merkitystä. Että aika harvoilla nimillä Suomessa on merkitys, mutta aina historia niillä nimillä kyllä on. Joo, mutta... Tämä siksi, että Digivirastossa
he hoitavat nimiasioita. Eli jos haluat muuttaa nimen tai sitten rekisteröidä esimerkiksi avioliiton ja tulee miehen sukunimi tai haluat vaihtaa toisen sukunimen, niin Digivirasto on se paikka, jossa hoidetaan. Ja tuossa on dokumentti avioliitosta ja mennään kuitenkin, ja tuossa on muuttoilmoituksesta, mennään tästä eteenpäin ja mä etsin täältä. Ei oteta nyt dialogeja, vaan otetaan ihan nopeat tilannetehtävät teille molemmille. Eli nyt otetaan toi numero 3, Maria, sulle. Eli kysy, tämä on situaatiotehtävä ja ei tarvitse puhua paljon, mutta kysy, missä paikassa ja missä kerroksessa Digiviraston toimisto on. Voitko puhua tai kysyä? Okei. Anteeksi, haluan mennä Digivirastoon. Haluatko kertoa minulle, missä paikassa se on ja mihin suuntaan minä voin mennä, koska olin eksyksessä. Joo, eikä tarvitse enempää. Tämä riittää. Anteeksi, mä haluan mennä Digivirastoon ja voitko kertoa mulle, mihin, tuossa pitää olla 2 uuta, mihin suuntaan voin mennä. Se on hyvä, mihin suuntaan voin mennä. Ja jos käytät vielä fraasia, mä olen eksyksissä, niin se on aika briljantti, tosi, tosi hyvä fraasi. Sopii tähän hyvin. Kiitos, Maria. Ja Enas, sä menet nyt Digivirastoon ja sulla on joku probleema osoitteen muutoksessa. Voi olla, että sun, vaikka sä olet tehnyt osoitteen muutoksen, niin sun posti menee väärään paikkaan tai joku probleema. Nyt mä olen virastossa virkailija. Mitä sanot? Hei, anteeksi, mulla on kysymys. Mä vaihdin osoite ja posti ei tule melkein 2 viikkoa. Onko posti menee vanha osoite vai voisiko tarkistaa? Joo, eli posti ei ole tullut melkein 2 viikkoon, eli mihin aikaan, se on niin kuin negatiivinen prosessi, niin se on mihin. Posti ei ole tullut melkein 2 viikkoon, meneekö se ehkä vanhaan paikkaan, ja sä toivot myös, että voisitko tarkistaa. Tuliko sulla osoite tai posti automaattisesti ihan oikein, kun sä teit osoitteen muutoksen? Menikö osoitteen muutos sun tilanteessa hyvin? Joo, anteeksi. Mä en huomioinut, että mikronkin. Joo, ei mitään. Hyvä. Sitten tehdään vielä kertominen ja tuossa katsottiin vähän näitä nimiä, niin tämä A, sun pitäisi kertoa, mitä sun nimi tarkoittaa ja miten lapsi tavallisesti saa nimen sun kotimaassa tai Suomessa, jos tiedät, miten se Suomessa määräytyy. Eli tämä tarkoittaa sitä, että antaako isä, antaako äiti, mistä tulee sukunimi. Onko monta nimeä ja miten se systeemi menee. Tämä on aika mielenkiintoinen, koska eri maissa nimi määräytyy aika eri tavalla. Ja toi on vähän vanha
lukumäärässä on vähän enemmän tällä hetkellä, mutta mitä sä ajattelet, Suomen väestö muuttuu? Keitä Suomessa asuu ehkä 10 vuoden kuluttua? Minkälainen maa tämä on 10 vuoden kuluttua? Mikä on sun visio siitä? Ja sitten toi se ehkä ei, se on ehkä vähän yksinkertainen tehtävä, ei ehkä oteta sitä, mutta voit katsoa, jos olet mennyt Suomessa naimisiin, niin millä tavalla, minkälaista palvelua sait Digivirastosta, tai jos menit aikaisemmin, niin voit kertoa maistraatista, miten maistraatti palveli. Jos nyt menit 2 vuotta sitten, niin sen jälkeen on ollut Digivirasto. Valitse A tai B tai D. Ja sitten sä saat aikaa noin 1,5 minuuttia kertoa tästä. Voit hetken aikaa miettiä ja sitten jos Maria pystyt puhumaan, niin saat vähän aikaa kertoa. Okei. Ehkä B. Joo. Suomen väestö muuttuu. Onko kaikki sanat selviä tässä? Joo. Mutta se on kertominen tehtävä. Kyllä. Okei. Kyllä. Ja noin 1,5 minuuttia. Mä luulen, että mä otan sulta kellosta vähän aikaa, niin mä stoppaan sinut sitten, kun on mennyt 1,5 minuuttia, niin sitten saa taas vähän harjoitusta siitä. Joo. Eli oletko valmis? Joo. Okei. Okay. Joo, okay. Hyvä. Aloita, ole hyvä. Joo. Minä luulin, että 10 vuoden kuluttua Suomen väestö lisääntynyt. Ja Suomessa on paljon maahanmuuttajia tai pakolaisia. Nyt minä muutin Espooseen ja minä näin, että joka kaupassa tai paikoissa on paljon monikulttuurinen ihmisiä. Ja minä näin vähän suomalaiset ihmiset, mutta enemmän maahanmuuttajia tai pakolaisia. Se on hyvä asia, koska Suomessa tuli uusia kulttuuria tai minä luulen, että suomalaiset ovat ihan ujoja tai introvertia, mutta nyt minä luulen, että 10 vuotta kuluttua kaikki ovat muuttaneet huvan suuntaan. Nyt on 1,5 minuuttia. Okay. Joo, ja mä koitan vähän muuttaa tätä tekstikokoa, että näette tämän koko tekstin. Katsotaan, mihin mä sen laitan. Niin laitan sen vaikka tuohon alas ja pistetään vähän. No, joo. Eli vähemmän introvertteja ihmisiä ja se on hyvä asia, se on positiivinen asia, ihmisiä. Eli kulttuurit sekoittuvat enemmän ja enemmän. Minusta se on hyvä asia. Joo. Ja tämä on varmaan ihan totta, jos katsotaan kaikkia ennustuksia, niin Suomen väestön kasvu perustuu
maahanmuuttoon aika pitkälti. Eli hyvä. Ai on iso ero. Sä olet nyt juuri muuttanut, niin sun vanhassa kaupungissa Suomessa on vähemmän monikulttuurisia ihmisiä kuin joo. Espoossa. Joo. Ja minä luulin, että Espoossa on paljon ihmisiä puhuvat enemmän englantia maahanmuuttajien kanssa ja he ovat enemmän ystävällisiä ja autavia. Minun vanhassa kaupungissa ihmiset ovat niin ujoja, ei haluavat puhua enemmän ja vain katsoa, vain silmailla. Joo, joo. Joo, eli ehkä jännittää tai vähän ehkä pelottaakin joo. Se että kohtaaminen. Joo. Joo, ja ihan varmasti Espoossa on paljon enemmän tottumusta siihen, että ihmiset on erilaisia ja puhuu suomea myös eri tavalla, mutta puhutaan erilaisia kieliä. Hyvä, hienoa. Kiitos, kiitos tästä. Ja sitten Enas, valitsitko sä A:n, B:n tai D:n? Löytyykö sulle sopiva, mistä voisit puhua? Onko Enas sulla mikrofoni? Voitko puhua? Mä luulen ei, mutta en ymmärrä esimerkiksi näin. Digi virastuu palveli minua. Eli esimerkiksi. Joo, mä luulen, että ei voida ottaa eetä sen takia, että jos sä et ole käynyt digivirastossa, niin sulla ei ehkä ole kokemusta siitä, että tavallisesti se tulee postissa, niin tämä ei ehkä ole paras vaihtoehto. Niin, menitkö sä digivirastossa naimisiin tai oletko maistraatissa? Ei. Joo. Joo. Oliko se Suomessa vai oliko se sun kotimaassa? Kotimaassa. Joo. No sitten ehkä sun täytyy valita A tai B. En tiedä, rekisteröidytkö sä asumaan Suomessa johonkin kaupunkiin. Menitkö digivirastoon? Menin masteraatiin, mutta en tehnyt digivirasto. Joo. Valitse A tai B, niin sitten sulla on kokemus siitä. Eli kumpi vaan, A tai B. Voit puhua samasta, mistä Maria puhui, jos haluat, tai sitten voit kertoa sun nimestä. En tiedä, en ole väliä, en vielä keskinyt, mitä voi sanoa, koska en tiedä. Joo. Ei tarvitse, jos tuntuu siltä, että ei ole mahdollista puhua, niin ei haittaa. Haluatko Queen kokeilla? Onko sulla hyvä hetki? Taitaa olla siellä. Joo, no sitten. Anteeksi, en pystynyt puhumaan vielä. No on ihan paljon. Lapset on... Joo, ei tarvi. Joo. Kyllä. Okei. Mennään vielä. Mulla on täällä viimeinen sivu ja otetaan. Joo. Minä haluan kysyä, että mitä tarkoittaa maarautuminen? Mistä se tulee? Eli miten nimi määräytyy? Eli Suomessa aika usein vanhemmat päättävät, että jos isällä ja äidillä on eri sukunimet, niin he vain päättävät, he sopivat, että saako lapsi esimerkiksi isän tai äidin nimen. Ja aika usein vanhemmat päättävät tai isovanhemmat päättävät uuden lapsen nimen ja voi olla, että se on salaisuus ennen kuin siitä sitten on ristiäiset, jossa annetaan, tai nimiäiset, jossa annetaan nimi, niin
se tarkoittaa sitä. Joo. No sitten vielä tässä lopuksi ihan lyhyt mielipide tästä. Mitä mieltä olet? Tämä voi olla sellainen asia, eri kulttuureissa on eri systeemi, mutta Suomessa voi tavallisesti valita sen, että pitääkö oman sukunimen vai pitääkö miehen sukunimen. Niin haluatteko kommentoida, onko tässä minkälainen systeemi sun kotimaassa on ja onko mahdollisuus valita oma sukunimi? Käytättekö esimerkiksi oman isän sukunimeä vai tuleeko se automaattisesti? Esimerkiksi jos menet naimisiin, niin tuleeko miehen sukunimi? Eli oma sukunimi vai miehen sukunimi? Miten se menee? Mä voin sanoa. Joo. Joo. Eli esimerkiksi mulla on oma sukunimi. Mm-hmm. Ja meidän kotimaassani on oma sukunimi. Joo. Jos halua mennä naimisiin. Mutta harvoin voi vaihtaa sukunimi, jos on joku haluaa nainen tai mies vaihtaa. Ahaa. Mutta se harvoin, joo. Joo. Eli se on ihan tavallista, että ihmisillä tai tässä tapauksessa varmaan enemmän niin kuin naisilla on se oma sukunimi ja missä tapauksessa sitten vaihdetaan sukunimeä? Onko se joku erityinen syy? Joku on esimerkiksi nainen tykkää hänen mies sukunimi, hän voi vaihtaa. Okei. Okay. Mutta ei pakko, ei. Joo. Mutta yleinen on oma sukunimi ja oma nimi. Okei. Joo. Entäs Maria, haluatko kommentoida? Minun kotimaassani meillä on sellainen tapa, että meillä on etunimi, se on erilainen, mitä äiti haluat tai isä haluat, he voivat laittaa nimiä lapselle. Ja sukunimi on yleensä, se tuli yleensä isän nimestä. Mm-hmm. Esimerkiksi minun nimi, minun sukunimikin tuli isän nimestä. Ja yleensä kun nainen naiset menevät naimisiin, he eivät vaihtaa nimiä. Se on sama koko elämä. Onko se nyt kun jos ollaan, että mitä mieltä olet, niin onko se sun mielestä positiivinen asia? Tykkäätkö tästä systeemistä? Onko se hyvä? Joo, minä luulen, että se on hyvä, koska minun nimen kanssa on minun isän nimi, ja se on hyvä. Minä voin vaihtaa, kun minun nimen kanssa on joku toinen nimi, ja minä en tukaa, sitten se ei ole hyvä, mutta kun on isän nimi, se on hyvä. Mutta meidän kotimaassa naiset nimet ovat ihan... kiinteä, että he eivät, minä haluan, että minä voin antaa lapselle minun nimi, se ei näe kuulosta huvalta. Joo, eli ei tavallisesti voi antaa samaa nimeä kuin itsellä omille lapsille. Ja mä olen joskus olen kuullut, että perheessä on monta saman nimistä lasta, niin onko se sallittua? Joo, joskus se tapahtui, mutta ei enää, koska minä sanoin, että äidit haluavat antaa erilaisia nimiä lapselle. Joo.
Joo, mutta minun perheessä on noin kolme samanimin ihminen. Joo, eli silloin se on sellainen klassikkonimi. Ja mulla esimerkiksi mun siskon tyttö on Aino, ja se nimi, tämä on nyt etunimi, niin se on myös minun mummon nimi. Ja sitten Kaisa oli, hän on Aino Kaisa, niin hän sitten, oliko se isän äiti tai joku sellainen iso mummo oli Kaisa, niin sitten tämä on tosi tyypillistä, että otetaan suvusta jotakin vanhoja nimiä. Mutta joo, Suomessa aika vapaasti saa vaihtaa sukunimeä. Monet, tiedättekö mikä on tyttönimi? Tyttönimi. Mitä tarkoittaa tyttönimi? Onko se naisen nimi? Joo, tai se on niin kuin, mä en tiedä, en ole koskaan kuullut, että puhutaan poikanimeä, mutta esimerkiksi mun tyttönimi on Raukola, ja tämä on mun perheen nimi. Mutta sitten kun mä menin naimisiin, niin mun sukunimi vaihtui Ahola, ja mun lapset ovat myös Aholoita. Eli mun tyttönimi on Raukola, ja jos mä haluaisin, niin mä voisin vaihtaa tyttönimen takaisin, jos mulla on hyvä perustelu siihen. No niin, mutta hei, meillä oli taas keskustelu yhteiskuntateemasta, ja Digivirasto maistraatti mun mielestä on tosi mielenkiintoisia, koska nämä on eri kulttuureissa vähän eri tavalla. Et oli kiinnostava kuulla teidän kommentteja ja ajatuksia. Oikein paljon kiitos, kun tulitte mukaan, ja hyvää viikonloppua. Kiitos samoin. Kiitoksia. Moi moi. Moi moi. Ja olkaa kuulolla, Raisan striimi on tuossa 8:00, niin se on kyllä beginner-tasolle, että se on helpompaa suomea, mutta jos haluatte katsoa. Okay. Joo, okei. Okay. Nähdään taas. Moi moi. Moi. Moi, moi.